Voit ottaa savuttimen irti ja panna sitä otteen. Ja sitten tosiaan vedät pari kertaa maata pitkin. Ja sä voit ruveta leikkimään koiran kanssa. Sitten voit kytkeä koiran kiinni. Ja laitat sen riepulelun sinne jonnekin jemmaan vaatteiden alle. Se pitää olla vaan siellä vaatteiden alla. Näin on kuvaajat sanonut mulle. Tää ei oo siis mikään mun Oma keksintö. Ei. Ja sitten tosiaan, kun vähän matkaa tänne suuntaan, pikkasen matkaa kävelet vaan tänne suuntaan. Tänne. Joo, mä oon mennyt kuva. Ja sitten voit mennä takaisin siihen varjon reunalle, missä oli käsi. Ja rintamasuunta ohjaajia päin. Ohjaajia. Kuvaajia. Kuvaajia päin. Voidaan olla ohjaajiakin. Ylisentteen. Sitten vapaamuotoista leikitystä. Nythän pääsee tietysti leikitystä, mutta se tuoreella jotain sillä, että nyt se auttaa. No niin, ja sitten kun sä pistää musiikkia, aikaan, tää on kivaa. No niin, kivaa, no niin, rupatkaa musiikkia. Sitten kaikki jää pois. No siis se on nyt kiitos, vaan on tosi kiva, kun olit meillä töissä. Kiinni ja tulla kuuntelemaan, että mitä